esitysten, nyt me esitetään se. Samat jutut, että on keventänyt just lukujärjestystä ja on tullut tosi paljon uusia ystäviä. Jep, ja oppinut ilmaisemaan itseään näyttelyn keinoin. No miten te opiskelukeskeiset ressut jaksatte tehdä tämmöistä vielä? No kyllähän se ehkä vaatii semmoista omaa niin kuin intohimoa tämmöisen ilmaisutaidon tekemiseen, että kyllä sitä löytyy muualtakin, että mekin tanssitaan ja näin, että tuttua juttua teatterinoimmin kuin muutenkin. Mutta kyllä se on ihan se, että tämä tuo semmoista kevennystä kaiken keskelle. Että kyllä mä ainakin koen, että niinku, jos on 6 lukuainetta ja on vielä se teatteri, niin kyllä se on paljon jotenkin rennompi kuin se, että on vaan 6 lukuainetta. Jep, ja kyllä se rakkaus ja tanssimista ja laulamista ja näyttelyä kohden puskee sitten eteenpäin ja tuo sitä voimaa. Kyllä. Ja esiintymisvarmuutta. Uusia hienoja kokemuksia ja niinku sellaista yhdessä tekemisen iloa. Ja kaikkea muuta kliseistä. Me haluttiin tehdä tällainen näytelmä sen takia, koska se kuitenkin vaikka ne on rankkoja aiheita, ne on sellaisia aiheita, jotka on läsnä tosi monen nuoren elämässä. Ja me haluttiin käsitellä niitä niin kuin teatterin kautta, mikä on helposti lähestyttävä keino niin kuin tuoda näihin asioihin huomiota. Ikävä teitä kaikkia. Ja 15 tuntia to go. Tästä se lähtölaskenta kai sit alkaa.